No niin, täällä ollaan katsottu pyhimyselokuvaa. Pyhimyselokuvaa on katsottu tossa ja äsken rupes ukkostaan, aika lailla ukkostaan. Hyvin salama iski, mä en saanut videoista kuinka salamoi, tai lyi salaman tässä äsken. Hän rupes hyvin tulee vettä, kun mä keittelin kahvit tuohon noin. Luodas vähän kahviakin tossa samalla. Ja... Kuunnelkaa kuinka ukkostaa. Aika hyvin ukkostaa. Silleestä. Nyt sataa vettä ja... Minkäinen menee jatkaan elokuvan parissa ja... Haluaisi nähdä vielä kunnon salaman iskun, että saatais salamakin videota siihen, josta saas videollakin, joka välähtää taivaalla. Ja saatais videolle sekin, että välähtää sitten tän. Saisi videolle senkin, että kuinka niinku rupes jyriseen sen jälkeen. Mut eikö se tästä. Saisi alkaa salamoimaan ja jyriseen kunnolla. Mutta onneksi tämä ilma putsaantuu, kun on ollut niin pirun kuumaa viikkotolokulla, niin... Tai niin, toivottavasti tämä tästä ilma raikastuu ja putsaantuu. Mutta eiköhän se tästä kahvin voimalla mennä eteenpäin. Ei muuta kuin oikein hyvää päivän jatkoa, illan jatkoa ja näihin, tai iltapäivän jatkoa ja näihin kuviin. On se jo iltapäivä, kun se jo kello on kohta varttivälle 5 on nyt. Niin. Tästä. Ei muuta kuin näihin jyriseviin salamisiin tunnelmiin.